asuu. Tunnemme heidät kaikki hyvin. Kas nuo palipäät, tinun silmät, eskimot. Mutta kuka tietää, eskimoilla on maailmassa eniten sukupuolitauteja. Ja ne juo viinaa absoluuttisesti mitattuna eniten. Eskimot. Heillä ei ole sydänkuolleisuutta. Johtuuko se kalan syönnistä vai rankasta viinan juonnista? Pohtiessamme perusteita näille tapahtumille voimme miettiä, miten eskimoiden vapaa-ajan vietto on järjestetty. Mitä eskimoat tekee lauantai-iltaisin? No ei ainakaan elokuvissa käy, jos lumimyrsky sattuu kohdalle. Telekkaristakaan ei tuu yhtään mitään. Siispä eskimosetä tarttuu pullon ja juo sen tyhjiin. Ja kun pullo on jo pohja näkyvissä, niin ei kai siinä auta kuin lähteä naapuri-ikluun tapaamaan sitä uutta tyttöä. Ja siinähän ne taudit vaihdetaan, kun korsuautomaattikin on kilometrin päässä. Siispä eskimoilla ei mene lujaa. Mukavat velikullat siellä kaukana, voikaa hyvin jatkaa.